Moro! Mä oon Miska Kontola, Vuoren taustasta. Mä hain Ylöjärven lukioon yrittäjyyslinjalle. Miksi juuri sinne? Mua on aina kiinnostanut yrittäjyys. Mä oon itse pitänyt muutamaa pientä yritystä, vienyt paperilappuja postilaatikkoon, että nyt olisi nurmikon leikkuuta, lumitöitä, kaiken näköistä. Mä oon tosi oma-aloitteinen. Mä tykkään tehdä kaikenlaista, kuten korjata pyöriä, mopoja, vähän kaikkea. Kesät mä oon aina töissä. Että mulle sellainen tekeminen on hyvä lähde saada ilo jostakin. Että sitä pitää vaan tehdä. Mä oon kokeillut todella monta eri asiaa. Että mä en ikinä tuomitse mitään ennen kuin mä oon itse testannut sen tai kokenut sen. Mulle on tärkeää, että mä saan siitä henkilökohtaisen mielipiteen ja sitä kautta mä lähden tutkin asiaa. Jos otatte mut vastaan, te saatte oikein ahkeraan opiskelijan, joka tekee ryhmätöitä innolla ja on kaikessa mukana. En jätä koskaan mitään puolitiehen, teen kaiken niin hyvin kuin itse osaan. Olen nopea oppimaan ja haluan myös ryhmätöissä sitä, että kaikki saa puheenvuoron, ettei siellä ole vain yhtä johtajaa. Mun mielestä se on täydellisen yrityksen keskusta, että siellä toimii puhevälit.